4. Vasen täys yli, 100. Oikee K yli, pyöree, 120. Oikee K 8. Vasen täys ja pitkä nyppy 6. Oikee täys, 160. Vasen täys yli, 160. Vasen M ja silta. Ja vasen M lopussa yli pyöree. 5. Lyhyt oikee eri yli, 5. Vasen eri, 7. Oikee M, 5. Vasen täys yli, 8. Nyppy 1, oikee loiva yli, 5. Nyppy vasen täys, 7. Oikee täys, jatkuu, oikee täys miinus yli, pidä, 5. Vasen M, pyöree, 5. Ja huomio, pikkunyppy 4, pitkä oikee helppo kirraa nypyltä M:ksi. Tää on se runkipaikka. 6. Ja puoli pitkä vasen K pyöree. 221. Vasen täys ja pitkä nyppy 100. Pikkunyppy 181. Oikee M loiva alku. Ja jarru 8, vasen nopee risteys. 3. Puoli pitkä oikee K yli. Pidä lopussa 3. Vasen M 5. Nyppy 4. Nyppy 51. Oikee M yli, loiva alku, kirraa vähän, 7. Vasen eri yli, 4. Nyppy 7. Nypyltä oikee M kulma ja hämää, tää on se, 140. Vasen M yli, kulma, 71. Ja vasen nopee, kulma. Vasen nopee kulma. Jatkuu 2. Puoli pitkä vasen M yli. Ja alas ja sumppu 2. Oikee nopee. Yli. 3. Lyhyt vasen eri. Jatkuu vasen helppo yli. 3. Oikee helppo yli. 9-1. Lyhyt vasen K pidä. 5. Oikee M pidä 2. Puoli pitkä vasen nopee. Puoli pitkä vasen nopee. Jatkuu 3. Vasen loiva pidä. Ja oikee nopee. Ja puoli pitkä vasen K yli. Ja nyppy 3. Puoli pitkä oikee nopee kirraa hitaaks. Oikee nopee kirraa hitaaks tästä. 7. Oikee täys yli. 6. Vasen loiva kirraa 2.20. Nyppy 100. Vasen helppo yli sido, jarru 110. Oikee M. 8. Nyppy 3. Oikee täys miinus ja nyppy 2. Pitkä vasen M kirraa nopeeks. Pitkä vasen M kirraa nopeeks. 81. Ja oikee M kulma. 3. Ja nypyltä oikee M sumppu ja nyppy vasen eri. 100. Ja vasen M yli. 5. Vasen M yli. 5. Ja puoli pitkä vasen eri. Ja nyppy 5. Nyppy oikee helppo yli. 100. Ja lyhyt vasen helppo yli. 100. Ja lyhyt vasen eri. Ja huomio, jarru 100. Nyppy 1 oikee hidas serpo. 6.
turva sen loiva miinus 111. Lyhyt oikee M jatkuu 2, oikee loiva miinus yli 6. Nyppy 3, lyhyt vasen eri yli 101. Oikee loiva yli 2, 5. Pitkä vasen helppo kirraa eriks. Lopussa yli 5. Oikee loiva miinus. Ja alas 5 vasen täys 5. Nyppy 5 vasen eri yli sumppu 6. Lyhyt vasen K yli pidä. 3 puoli pitkä oikee K. Tästä. Ja nyppy alas 7. Nypyntä oikee K pidä ja sumppu. Ja vasen nopee. Vasen nopee tästä. 4. Nyppy vasen loiva ja nyppy 7. Oikee eri yli 100. Pitkä oikee nopee kirraa ja pyöree 6. Pitkä vasen helppo 221. Joo, jos ohjaus tehosta. No niin. Joo, haisekin. Pitkä nyppy 140. Ja huomio nypyltä oikee K kulma 8. Tää on se oikee K kulma tästä. Ja vasen helppo 4, pikku nyppy 4. Nyppy 4, vasen K. Vasen K. 91. Lyhyt oikee ja vasen loiva 3. Oikee helppo 5. Nypyltä vasen M pidä 5. Ja nypyltä puoli pitkä oikee nopee pyöree 5. Ja pitkä nyppy 2.50. Vittu, että on jäykkää paska. Joo. Nyppy 1, lyhyt oikee eri 5. Lyhyt vasen loiva 91. Vasen loiva 4. Oikee täys yli 5. Nyppy 3, nyppy vasen täys 5. Nyppy 100. Lyhyt oikee K alussa yli 130. Ja nyppy 1 oikee nopee. Nyppy 1 oikee nopee yli 4. Ja nypyltä puoli pitkä vasen M 3. Ja lyhyt vasen eri 7. Ja lyhyt vasen K 120. Ja oikee loiva yli. Vittu, että on jäykkä. Tuliko maali? Joo. Maan. Vittu on jäykkä. Ei saatana. Tää ei muuten sit... pitää ratissa kiinni ihan oikeesti. Joo, ei se... Joo, se meni siinä, kun lähti kirjoittamaan, niin... Mä mietin, miten se on niin vitun jäykkä.